Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa minunkin puolestani. Mä toimin ABB Oy:llä sairaalatoimialan sekä myös datakeskustoimialan toimialavetäjänä ja yhdessä kollegoiden kanssa kehitetään teknologia, varavoima- ja automaatioratkaisuja ja palveluita meidän asiakkaille. Ja mä oon itse toiminut tässä noin 20 vuotta tässä mielenkiintoisessa kentässä. Ja paljon asioita tapahtuu, digitaalisuus tulee vahvasti mukaan ja digitaalinen turvallisuus. Ja totta kai kaiken ytimessä on luotettava sähköjakelu ja siihen liittyvät tukielementit. Ole hyvä, Sonja, voit laittaa sen seuraavan kalvan. ABB, me lähestytään Suomen sairaalasegmenttiä oikeastaan kolmen tukialan kautta ja siihen sisältyy sähkön pääjakelu ja varavoima, mikä on meidän mielestä jokaisen sairaalan tekninen sydän. Tänä päivänä digitaalisuus tulee vahvasti mukaan myös tähän sähköjakeluun ja muun muassa digitaalinen kommunikaation protokolla IEC 61850 on lyömässä itseään läpi. Se mahdollistaa muun muassa älykkäiden sähkönjakelulaitteiden kommunikaation. Hyvin mielenkiintoinen kehityspolku. Kaiken kaikkiaan, jos miettii sähkön pääjakelua ja varavoimaa, niin kuin sanottu, niin ollaan ihan teknisessä ytimessä. Tekninen sydän ja sähkön saatavuus pitää turvata kaikissa olosuhteissa. Ja mikäli mahdollisesti ongelmia tapahtuu ja tulee yllättäviä suunnittelemattomia katkoja, niin myös varavoiman upsit ja varavoiman genut, niiden pitää toimia aukottomasti ja katkottomasti kaikissa olosuhteissa. Tuossa oikeassa yläkulmassa näkyy sitten meidän mielestä sairaalan tekninen aivot, mikä on Suomessa vakiintunut sähkö- ja varavoimaverkon ohjaus- ja valvontajärjestelmä. Tyypillisesti monessa kohteessa käytetään tänä päivänä SCADA-ratkaisua, mikä mahdollistaa muun muassa sen, että mahdolliset vikatilanteet pystytään paikallistamaan välittömästi. Ja kolmantena elementtinä digitaalinen turvallisuus. Kyberasioista puhutaan paljon tänä päivänä ja koskettaa kaikkia meitä, mutta se on haaste. Siellä on myös tiettyjä uhkia, mutta niihinkin pystytään varautumaan ja valmistautumaan siten, että pystytään turvaamaan toiminnot kaikissa olosuhteissa. Tässä on kolme pääelementtiä, minkä mukaan me toimitaan ja tuetaan todellakin Suomen sairaaloita koko elinkaaren aikana. Lähtien liikkeelle ihan suunnittelusta, jatkuen toteutukseen, käyttöönottoon, testaukseen ja sitten toki se pisin operointikausi, eli siinä vaiheessa, kun sairaalan tekninen käyttöhenkilöstö tekee omaa työtään, muun muassa sähkön pääjakelujärjestelmässä, niin tuetaan myös sillä puolella meidän elinkaaripalveluiden puolelta ja meidän asiantuntijavoimin. Tässä on lyhyt alustus tältä puolelta ja nyt mä annan puheenvuoron Sixtenille. Sixten, ole hyvä. Kiitos, Timo. Mun nimi on Sixten Holm ja toimin tällä hetkellä ABB-sähköjakelun kunnossapitoyksikön liiketoiminnan kehityspäällikkönä. Olen tässä tehtävässä toiminut vähän yli 5 vuotta ja mulla on suuri ilo ja kunnia myös tavata suuri osa Suomen sairaaloiden sähkökäytön johtajia ja sähköjakelusta vastaavia henkilöitä. Ja ennen sitä aika pitkä vientitausta myös ympäri maapalloa kiertänyt muutaman kerran. Ja kyllähän niin kuin kokonaisvaltaisesti voidaan kuitenkin sanoa, että Suomessa on aika hyvä tilanne sähköjakelun kannalta. Toki on jonkun verran riskejä, mitä olisi tänään tarkoitus vähän käydä läpi mitä pahimmillaan voi sähköjakelussa tapahtua. Ja sitten tietenkin
mitkä on ne piilevät riskit siellä ja sitten myös sitä, että mitä näillä riskeillä voitaisiin tehdä. Eli tosiaan mitä voisi pahimmillaan tapahtua ja nyt jo etukäteen seuraava kuva ei saa säikähtää. Ei ole näin pahaa tilannetta koskaan ollut Suomen sairaalassa, ainakaan mun tietojen mukaan. Eli se on niin kuin sähköpääkäyttäjä ja käytönjohtaja niin kuin painajainen on valokaari. Toki tiedän itse, kun olen kiertänyt sairaalat, tiedän ainakin yhden lievän tapauksen, missä on käynyt, oli tosi lähellä käydä iso vahinko. Eli keskiannetten puolella pienimuotoinen valokaari oli syntynyt. Ja olin kuullut myös ihan läheltä piti tilanteesta, että tähän kyllä kannattaa suhtautua hyvin vakavasti. Tuossa näkyy jälkiä ihan oikeita paikkoja, mitä Suomessa on tapahtunut esimerkiksi teollisuudessa. Varsinkin kun mennään tuonne keskiantapuolelle, niin siellä ei ole kuin suurin piirtein 0,1 sekuntia, niin on täystuho keskiantakoneistossa. Eli silloin puhutaan varsin mittavista sekä henkilö että sitten myös laitteistovaurioista, joka pahimmillaan voisi pistää vaikka sairaalan alas sähköjakelun kannalta moneksi päiväksi, moneksi viikoksi. Ja tämmöiset sitten, mikä on, niin kuin tapahtuu kuitenkin aika paljon, on tämmöisiä pienimuotoisia sähkökatkoksia. Näistä totta kai hyvin paljon kirjoitetaan netissä ja sanomalehdissä ja muissa. Että tässä on vaan poimittu internetistä muutamia oikeita tilanteita, mitä tuolla on tapahtunut. Eli tämmöinen suunnittelematon asia pyritään koko ajan niin kuin välttää. Se on oikeastaan meidän ydin slogan, että pyritään niin kuin ennakoimaan, että tämmöisiä tulisi koko ajan meidän kunnossapito yksikössä. Siihen meillä on erilaisia työkaluja, mihin me palastetaan esityksen lopussa, että mitä näillä riskeillä voitaisiin tehdä. Eli sitten mennään oikeastaan tämän päivän aiheeseen, että mitkä on ne tavallaan kriittiset komponentit ja mitkä on ne riskit näissä komponenteissa ja mistä voisi niin kuin johtua tämmöiset niin kuin sähköjakelun ongelmat. Tuossa näkyy niin kuin yleisellä tasolla, että tätä ei pidä katsoa minkään sairaalan niin kuin yksityiskohtaisena jakelu tavallaan pääkaavina, vaan sillä yleisellä tasolla, että mitkä on ydinkomponentit, kun puhutaan sähköjakelusta. Eli aika paljonhan se keskittyy, myös kun kirjoitetaan asioita, että tämä varavoima ei lähtenyt päälle. Mutta sitten on ja vaikka upsit ja akut ja tällaiset asiat vettä. Mutta se, mikä ehkä monta kertaa on vähän jäänyt unohduksiin, kun mäkin kierrän tuolla riskipuolella, niin on nimenomaan tämä pääjakelun päämuuntamo, keskijännite, koesto, pienjännite, koestot. Ja siellä on oikeastaan kaksi tärkeää komponenttia näissä koestoissa. Puhutaan monta kertaa jakelun sydämestä, eli katkaisijoista, ja sitten aivoista, eli suojareilijät, missä on hyvin paljon digitaalista asiaa. Ja nämä pitää toimia saumattomasti keskenään yhteen, ettei tule sähköjakelun häiriöitä. Näiden tehtävähän oikeastaan toimia vähän katkaisijan ja suojareilijan, toimia vähän niin kuin sähköjakelun ihan samalla tavalla kuin joku palohälytysjärjestelmä ja sprinkleri, että jos jotain sattuu, tulee joku häiriö, niin niiden pitää laueta se vika pois verkosta, jotta sitten selektiivisyys toimii ja sillä vältetään sitten suurempi sähköjakeluhäiriö. Jos jossain lähdössä ei suojaukset toimi tai katkaisee ei toimi, niin selektiivisyys yleensä toimii ja pahimmillaan se voisi aiheuttaa jopa, että vika menee ihan sähkölaitokseen asti ja sitten laittaa sairaalaan polvilleen. Toki siinä on sitten aina totta kai varavoimakoneet ja upsit, joka varmistaa ne tärkeimmät kuormat, mutta tänään on tarkoitus tosi aika paljon keskittyä nimenomaan näihin pääkomponentteihin, nimenomaan katkaisija ja suojareille puolen asioihin. Toki tullaan myös käsittelemään ihan verkkoyhteyttä tässä hieman, katsotaan muuntajien riskejä ja jossakin suuremmissa sairaalissa on Suomessa jopa omat 110 linjat, niin katsotaan nekin nopeasti, mitä siellä voisi olla semmoisia asioita, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. No, mistä nämä riskit sitten loppukädessä voivat toteutua? Kyse niin pohjimmiltaan lähtee siitä, että meillä on Suomessa kuitenkin aika vanha rakennuskanta keskimäärin. Siis eihän tämä, jos katsoo, tämä on tilastokeskuksen vähän niin kuin volyymitilasto rakennuskannasta, puhutaan hoitoalan rakennuksista. Eihän nämä rakennuksena kovin vanhoja ole, mutta samaan aikaan, kun on tehty, ja tätä edelleen näkyy aika paljon,
60-70-luvulla, 80-luvulla tehtyjä rakennuksia, niin siellä saattaa edelleen olla kellarissa niitä alkuperäisiä muuntamoita. Ja tuon ikäiset esimerkiksi muuntajat, koestot, katkaisijat, suojelijat, ne on kyllä lähtökohtaisesti elinkaaren lopussa. Et siellä voi olla hyvinkin paljon vikoja. Toki täytyy sanoa, joka nyt näkyy tuossa myös tuon 2017 pylvällä, että nyt on kova vauhti nousemassa tämä tavallaan, että ollaan uudistamassa hoitoalan rakennuksia tosi aktiivisesti Suomessa, mikä on tosi hyvä että sikälihän myös sitten tämä muuntama ja riskit siitä pienenee. Toki sielläkin on semmoisia aiheita, että kun uusitaan tätä sähköjakelua, että pitäisi pyrkiä tietynlaisiin, ettei säästetä ihan liian halvalla olevia koestoja. Ja yksi aihe, mihin mä tuun hetken päästä tarkemmin puhumaan, on esimerkiksi pientä katkaisijan ulosvedettävyys. Mutta tänä päivänä riskit aika pitkään lähtee tästä vanhasta rakennuskannasta. Toinen sitten, mitä yleensä menee pieleen, tuon vähän enemmän kansainvälisempi tilasto keskiäntöpuolella, niin kyllä niin sanotusta perusasioita, eli aika paljon puhutaan kuitenkin virtateiden esimerkiksi kosketushäiriöstä ja ympäristöolosuhteista, joka aiheuttaa näitä vikoja. Ja nämähän tavallaan ikä myös sitten tekee sen, että nämä korostuu. Eli voi tulla ihan kiskoissa, voi tulla kosketushäiriöitä, joskus nähdään muuntajissa. Esimerkiksi jos on vaihtelevaa kuormaa, että tulee muuntajan sisälläkin ihan liitosongelmia. Ympäristöolosuhteet, no ei ehkä välttämättä niin paljon sairaalassa, mutta heti kun mennään vaikka ulos vaikka suurenteen laitteessa, niin tämä tulee vielä suuremmaksi ongelmaksi. Ja sitten täytyy sanoa, minulla oli henkilökohtaisen yllätyksenä, kun mä tätä vähän vilkaisin, tätä tilastoa, että jopa 17% kuitenkin tulee inhimillisistä edellytyksistä. Eli kyllä sen yksi heikko lenkki on kans se käyttäjä että tehdään vaikka ohjausvirheitä ja ei muisteta huoltaa tietenkin ja uusia niin poispäin. Eli tästä on pohjimmiltaan on ne syyt näihin riskien toteutuksiin. Puhutaan esimerkiksi virtateiden kosketushäiriöstä, niin kuin siinä on näin kuin yksittäinen esimerkiksi huoltotoimenpide olisi tosi tärkeä muistaa varsinkin kun muutamat vanheneen, niin systemaattisesti tehdään niitä lämpökuvauksia, koska sehän on semmoinen asia, että se näkyy sitten, jos siellä on semmoisia häiriöitä koeista. Se voi olla päävirtateissä, mutta monesti myös voi olla ongelmia ihan sitten ihan apupiireissä, että esimerkiksi suojareilla teistä toimii kunnolla, jos joku piuha on irti. Ja sitten tietenkin, kun laitteisto vanhenee, niin kyllähän yksi iso riski on myös, että ei löydy varaosia, jos jotain sattuu. Eli tuossa on ABB:n, ja mä tiedän, muillakin toimittajilla on ihan samanlainen tämmöinen vähän niin kuin elinkaaripolitiikka, että meidän kaikki laitteet ABB:llähän käy läpi tämmöisen elinkaarivaihistuksen. Ja en lähde sitä lukemaan nyt tuosta tekstiä suoraan, noin mitä oikeammalle mennään tuota kuviota. Tämä on tuo englanti ja obsolete voidaan suoraan kääntää, niin kun se on vanhentunut tuote, niin se on kaikista suuri riski. Ja kun täällä on kiertänyt sairauden muuntamata läpi, niin aika paljon löytyy kyllä semmoista laitetta, jossa tämä riski on olemassa. Sellainen vanhentunut laitehan tarkoittaa sitä, että ensinnäkin tuotteita ei missään nimessä enää saa vastaan, vai esimerkiksi joku katkaisija hajoaa. Mutta kaikista isoin ja pahin riski on se, että niihin ei välttämättä edes saa varaosia. Eli maailmahan on mennyt semmoiseen sykliin, että ei tämmöisiä isoja laitteita löydy meilläkään hyllyllä. Eli jos joku katkaisija hajoaa totaalisti vaikka valokaaren kautta, niin siinä on aika hankala tilanne sitten lähteä uusimaan suoraan niin kuin lyhyessä ajassa sitä, että täytyy sitten jollekin varasysteemille pärjätä, mutta tämä olisi hyvä tiedostaa, että on itselläkin selvä kuva siitä, että mitkä on meidän niin kuin laitteen elinkaaren tila tällä hetkellä. Siis kaikista pahin on niin sanottu obsolete. Sitten tietenkin myös tämä limited, eli rajattu tuotetukihan tarkoittaa sitä, että meillä on edelleen varaosia saatavilla, että huollon kautta voidaan parantaa tilannetta, mutta esimerkiksi tämmöinen katkaisi, joka on niin sanottu rajatussa elinkaaren vaiheessa, niin meillä ei löydy suoraan vastaavaa uutta katkaisin laittaa siihen koistoon. Sekin aiheuttaa ongelmia.
Toki löytyy sitten aika paljon tämmöisiä promotoituja, aktiivisia ja klassik-tuotteita. Klassikin ja aktiivituotteen, onko tämä vaan ero, että klassik-tuotteelle ei tehdä enää mitään tuotekehitystoimenpiteitä. Ja sitä ei sitten enempää mainosteta. Eli asiakkaat saa edellä näitä myös klassik-tuotteita ja niin kuin aktiivituotteita. Mutta tärkein, onko tämä asia tässä kalvossa, on se, että on syytä käydä vähän läpi tätä elinkaarta, että kun tuonne oikealle mennään, niin riskit tosiaan kasvaa. Jos mennään sitten vähän enemmän laitekohtaisesti vähän läpi, tähän en jää sen kummemmin kiinni muuta kuin lukea, voi jälkeenpäin lukea tämän läpi, koska näitä on aika vähän tietenkin sairaalassa, onko tämä Suomessa vain muutama sairaalassa omat 110 kentät, ja se ydin siinä on tietenkin se, että pitää muistaa, että se on aika haastavat olosuhteet. Kaikkihan tietää esimerkiksi nyt tänään on tulossa aika monen myrsky, joka pyyhkäisee Suomen läpi, niin nämä on aika kovia juttuja sitten tällä myös ulkokentillä. Ja se, mikä on oikeastaan kaikista suurin ongelma ulkokentissä, on korroosio. Ja tuossa ylhäällä on muutama kuva muun muassa katkaisijassa, että mitä vahinkoja korroosio voi tehdä. Ja nämä mitä onko tämmöisessä katkaisijassa, voi aiheuttaa sitten vuotoja vuoteen. Eli näissä on tämmöistä eristyskaasua, SF6-kaasua näissä katkaisijassa. Ja sen kaasun on pakko olla siellä sisällä riittävä paine, jotta katkaisee toimii oikein. Tämän kaasun tehtävähän on sammuttaa valokaarta katkaisutilanteessa. Ja jos tämmöinen vuoto sattuu niin siellä on aika hankala tilanne. Ja se ei välttämättä edes kerro itsestään mitään, erityisesti jos sitten kaasuvalvontajärjestelmät ei toimi. Ja sitten vikatilanteessa, niin tämäkin voi pahimmillaan aiheuttaa sitten valokaarin, kun katkaisee toimii oikein. Sitten kun mennään näihin muuntajiin, nyt mennään niin vähän vielä syvemmälle sitten tuonne sähköjakeluverkkoon. Muuntajiahan on kahdenlaisia, niin kuin pääpiirteet on tämmöisiä niistä tehomuuntajia. Tehomuuntajia sitten tarvitaan yleensä vaan, jos on sitä oma 110-linja. Niitäkin on ihan Suomen sairaaloissa muutamia. Mutta se, mikä on ehkä eniten, tähän panoitetaan vähän enemmän, on tietenkin tämä jakelumuuntaja, koska niitähän on ympäri sairaaloita eri muuntamoissa. Ja jakelumuuntajiahan on kahdenlaisia. Enemmän sairaaloissa ollaan menossa niin sanottuihin kuivamuuntajiin, mikä on sikäli hyvä tavallaan joltain osin, mutta se aiheuttaa myös ehkä uusia ongelmia, että sitten se ylläpito ja tavallaan kunnon tietäminen on aivan hankalampaa. Öljymuuntajissa on tietenkin puhutaan paljon vuotoriskestä ja paloriskestä. Mä sanon, paloriskit ei välttämättä ole niin suuri, mutta ehkä enemmän tuo vuotoasia niin kuin ajaa siihen, että ruvetaan vaihtaa muuntia. Se, mikä tietenkin muuntiessa on hyvä, kun on öljymuuntia, niin niiden kunto on paljon helpompi seurata ihan öljynäyttöiden kautta. Kun puhutaan suurmuunteista, kyllähän yksittäinen ongelma tuossa vasemmalla puolella näkyy ja riski näkyy vähän tilastoa, on nimenomaan käämekytkin ja se on hyvä muistaa säännöllistä huolta, koska se on liikkuva osa ja sitä kautta kuluu myös nopeasti. Mutta sitten, mikä on monta kertaa unohtunut, puhutaan jakelumuunteista, jonka olen laittanut tuonne ihan huutomerkille, että on pommi, on nimenomaan tämä käyttämätön väliottokytkin. Eli se on niin kuin tässä kyllä nyt varoitus, mikä näkyy seuraavalla kuvalla. Tuossa on ihan oikeita kuvia, kun me ollaan avattu jakelumuunta ja meren tehtävällä, miltä se voi näyttää. Ja tämähän ei näy ulospäin millään tavalla. Ja väliottokytkinhän monta kertaa ei ole ollut käytössä ja huoltosuosituksen mukaan sitä liikuttaa kerran vuodessa asennosta toiseen, jotta vältetään tämmöinen tilanne. Siinähän alkaa pikkuhiljaa kerääntyä roskia ja voi niin kuin oikeassa kuvassa näkyy jopa, että siinä on johtimet vähän poikki. Ja muuntaja voi muuten toimia ihan ok, paitsi siinä tilanteessa tulee joku syy, että pitäisi väliottokytkintä asentoa vaihtaa ja tulee joku jännitemuutos tai jotain, että vie pieniä säätöjä joutuu tekemään. Sitten on kyllä ongelma edessä, jos tilanne on tämmöinen. Ja vaikka se muuten ei näe ulospäin, niin tällaisetkin viat saataisiin hyvin helposti esille, kun muistetaan ottaa säännöllisesti niin sanottuja öljynäytteitä. Muuntaisesti jonkun verran näkyy sitten myös näitä vuotoja ja erityisesti kannen puolella olen nähnyt, kun olen kiertänyt pari päävuotoa. Yksi on, että läpivientien juurista tupruttaa vähän öljyä. Ja se on tyypillisin ongelma, onko taas asennusvirhe, sikäli helppo korjata. Ei saisi tulla mitään sivuttaispainetta läpivienessä, joka sitten tavallaan aiheuttaa, että tiivistä pettää. Ja sitten tietenkin, jos muuntaja käy paljon eri vaihtelevalla kuormalla, niin
silloinkin tiivistet on lujilla. Eli se, siihenkin niin kuin hyvin simppeli lääke tämä seurannassa on se, että pitäkää muuta ja puhtaana, niin se on vähän helpompi katsoa, mistä se nyt vuotaa. Ja sitä kautta sitten voidaan tarttua ongelmiin nopeammin. Vuodosta sen verran kyllä, että se ei ole niin paha ehkä, mutta kuin ehkä esteettisempi asia, kun puhutaan paisuntasäiliömuuntajasta, mutta jos meillä on hermeettinen muuntaja, niin se on vähän kriittisempi, koska jos on isokin vuoto, niin se aiheuttaa kyllä ongelmia pitkässä juoksussa, että sehän ei salli oksata yhtään ilmaa ja kuplia muuntajan sisällä, koska sitten on yhtä lailla valokaari riski. Sitten nyt mennään oikeastaan tähän, mitä me aloitin tässä, että meillä on aika paljon vanhoja kiinteistöjä ja vanhoista muuntamoista. Tämä on valitettavasti edelleen kyllä tilanne myös Suomen sairaalassa aika paljon tulee tätä vastaan. Eli meillä on noin, voi olla pahimmillaan 40-50 vuotta vanhoja katkaisijoita. Ja eli nämä, se mikä tietenkin on kiva tavallaan niin kuin tilastojen valossa on se, että ennen vanhaan oli kyllä tapana tehdä aika hyviä laitteistoja, mutta kyllä nekin jossain vaiheessa hajoavat ja ihan näitä on jopa räjähdellyt ja se yksi sellainen yksittäinen riski sille on se, että niin kun katsoo näitä asioita, mitä tuossa oikealla puolella on kyllä se, että pitää ehdottomasti seurata sitä, onko noissa öljyä, noissa vähöljykatkaisijoissa. Eli jos siellä on öljy päässyt lattilla, niin silloin on kyllä niin kuin viesti selvä, että kannattaa olla meihin suoraan yhteydessä, koska se on todella iso riski koska vähällä öljyllä niin siellä se on kaasuntunut ja sitten ensimmäisessä ohjauksessa se on todella vaarallinen katkaisija. Se tietenkin näissä vaikka ne muuten kestäviä ja hyvin toimii, mutta jos jotain sattuu, niin meillä ei ole mistään tänä päivänä löydy kunnolla varaosia näihin. Ja erityinen huomio kiinnittäisin siihen, noissa katkaisijoissa on sitten myös niin sanottu äly, eli puhutaan näistä ensioreleistä. Ne on monta kertaa jumissa. Ja jos tämmöinen tilanne tulisi, että tämä katkaisija pitäisi laueta, niin ei välttämättä varo mitään, koska sitten ne ensioreleet siellä katkaisijan päällä on täysin niin kuin mekaanisesti jämähtäneet kiinni. Eli jotta nämä pysyisi hengissä, niin ne pitäisi suurta kerran vuodessa käydä vähän virittämässä, että tulee kyllä niin kuin, sanotaan niin kuin kunnossapidonkin kannalta aika kalliiksi pitkässä juoksussa hoitaa nämä. Ja jos tämmöinen katkaisija hajoaa, niin ihan tietenkään kun ei löydy varaosia, niin ei löydy suoranaista vaihtokatkaisijakaan siihen. Eli sikäli niin kuin tähän kannattaa kiinnittää huomiota. Ja se mikä on tietenkin nyt kiva nähdä, niin aika paljon näitä on ryhdytty uusimaan, että meillä on AVYllä siihen hyviä ratkaisuja, niin mä palaan tuossa webinaarin lopussa. Sitten kun mennään uudempiin katkaisijoihin ja koestoihin, niin kyllä siellä on edelleen kuitenkin samanlainen ongelma, että vaikka ne on uusia, niin ei ne ole ikuisesti hyvässä kunnossa, vaan siellä erityisesti suojereleet ja katkaisijat edelleen pitää käydä läpi. Ja sitten kun on tämmöiset vähän suljetumpia niin kuin rakenteita, niin silloin alkaa jo korostua myös, ja siellä on aika paljon enemmän johtoja ja järjestelmiä ja hienouksia, niin silloin on myös tämä, mistä mä puhuin jo aikaisemmin, lämpökuvaus tosi tärkeä, että varmistetaan se, että ei ole mitään löysiä liitoksia siellä. Ja sitten kun nämä vielä monimutkaistuu nämä asiat, niin kuinkahan mä sitten osaan kriittisessä tilanteessa näitä esimerkiksi käyttää. Eli kun pitäisi äkkiä katkaisia saada kiinnittää auki tai joku erotin tai jotain, monta kertaa näissä on myös aika hienoja lukituksia, ja aika paljon enemmän mekaniikkaa, eli tässä korostuu myös tämmöinen mekaaninen huolto näissä. Sitten kun tämä edellinen oli aika avoin, että jos siellä tulisi valokaari, niin sehän purkautui joka paikkaan, mutta tämäkin, vaikka muuten hyvännäköinen koesto tässä, niin sitten aina pitää miettiä, että no, jos tulisi valokaari, niin mihin se kuitenkin valokaari purkautuu, että onko se tehty kunnolla. Ja tässä vasemmalla puolella on itse asiassa semmoinen koesto, missä meillä on tänäkin päivänä, jos joku tunnistaa tämmöisen koeston, niin se on nimeltään AMH, niin hyvä olla meihin yhteydessä, koska siellä on ainakin yksi kriittinen komponi tuo katkaisija. Ja johonkin kyllä löytyy tosi hyviä lääkkeitä. Tämä koesto on keskimäärin on 20-25 vuotta vanha, että siellä on elinkaarta kyllä vielä koestolla monta vuotta, mutta näihin komponentteihin kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten kun mennään vielä syvemmälle sähköjakeluun, puhutaan niistä toisiokoestoissa, niin siellä sanoisin, erityisesti yksi asia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, on tämä kaasuvalvonta.
Ja se on monta kertaa puhuttelen, että tämmöiset pienet koestyöt, ne on aika kompakteja koestyö, niin, ja se kompaktisuus on saatu sillä aikaan, eli ne on kaasueristeisiä. Eli siellä jos kaasut lähtee ulos, ja monta kertaa ei olisi mitään mittaria, millä seurataan, niin se on tietenkin aika paha tilanne. Näitä on kilpailutettu aika rajulla kädellä, niin on lähdetty säästämään ehkä sitten vähän väärästä päästä. Ja toinen semmoinen kriittinen, mä näen näistä toisia koeistoissa, on tämä suojere, eli äly välttämättä ei ole ihan niin sanottu up to date. Ja jos siellä releiseihin tulee jotain, niin sitten voi olla myös vaikeaa saada suoraan sitä korjattua. Näitä on tullut nyt Suomen maahan aika paljon erilaisia eri projektien kautta erilaisia koeistoja. Niin kiinnittäisin siihenkin erityisesti huomiota nyt tuohon kaasuvalvontaan ja suojereihin niin piileviä riskejä näissä niin sanottu toisia koeistoissa. Sitten jos mennään katkaisijoihin sellaisen, nehän on aika pitkälle mekaanisia laitteita. Ne on tämmöisiä niin kuin kellopelejä ja eli se on kyllä ydinasia näissä on se, että ne on syytä huoltaa. Katkaisijoissahan on, voi sanoa, kaksi äärilaittaa käytön kannalta. On niin sanottu kovassa käytössä olevat katkaisijat. Harvemmin se on tilanne sairaalassa. Enemmän teollisuudessa on aika paljon tämmöistä, että se on osa prosessia, se katkaisija käy koko ajan. Silloinhan se tietenkin mekanisesti väsyy ja kärjät kuuluu ja niin poispäin. Mutta sanoisin, kyllä sairaalamaailmassa on se toinen äärilaita, se tyypillisen. Eli katkaisija on koko ajan kiinni samassa asennossa vuosikaudet, jolloin erityisesti pientä katkaisijaa. Riski on todella suuri sille, että katkaisija niin sanottu jämähtää kiinni. Eli siellä on sisällä rasvaa ja mekaniikka. Toinen sitten voi suojereille, sen tulee joko piilevä elektroniikkavika, niin sekä ei toimi. Eli erityisesti korostaa sen sitä, että pientä katkaisijoissa on syytä noudattaa huolto-ohjelmia. Ja meidän suosituksen mukaan nämä pitäisi huoltaa pientä katkaiset kerran kolmessa vuodessa ja keskientä katkaiset kerran kuudessa vuodessa. Me voidaan olla ihan joustavampia keskientä katkaisijoissa, koska ne on mekanisesti myös vähän isompia ja siinä on enemmän väljyksiä ja se ei niin nopeasti sitten mene jumiin. Ja sitten kun puhutaan niistä yksittäisistä osista, mikä monta kertaa menee rikki, niin on keloja, virtusmoottori tietenkin on hankala, jos on kaukokäytössä, niin se ei enää toimi. Vaimentimet saattaa mennä rikki ja se on vähän sitten kun jos vaimentimet on rikki, niin se on vähän kuin ajas autoa ilman iskuvaimentia, niin kyllä se sitten rikkoo kaikkea muutakin siinä. Ja sitten just se huolto, että se pitää varmistaa, että se huolto on niin kuin tehty ihan kunnolla, että rasva voi olla myös niin kuin ilkeä sillä tavalla, että jos pannaan rasvaa väärään paikkaan ja väärään rasvaan, niin se voi jopa tehdä enemmän vahinkoa, kun itse sitten huolto antaisi siihen tavallaan apua. Kun mennään sitten toiseen pääkomponenttiin, niin on suojarele. Ja nyt tässä näkyy kuvissa niin kuin tämmöisiä uudemman aikaisempia releitä. Ja siellä on tullut sitten vähän niin kuin uusia riskejä, kun mietitään niitä tavallaan ennen vanhana oli mekaanisia laitteita aika paljon nämä releet. Ja nyt sitten kun mennään enemmän digitaalisuuteen ja elektroniikkaan, niin ei nekään vikuu siitä elektroniikkaa. Muun muassa pitää muistaa se, että onko nämä kriittiset komponentit missä kunnossa? Siellä voi olla kondensaattorit, joka kuivuu. Softa-päivityksiä on saattanut tulla. Onko mun softa up to date? Ja sitten semmoinen riski, mitä monta kertaa ei ole vielä mielletty eikä ymmärretty, että nämä nykyajan suorille, että siinä on aika paljon älyä. Eli tätä elektroniikkaahan tehdään aika sarjatuotanto tänä päivänä. Ja siis meillä ABBlle uusi rele saadaan hyvin nopeasti kyllä hyllyllä, että samanlainen kuin on saattanut hajota. Mutta se ongelma tulee sitten esiin siinä vaiheessa, kun se pitäisi asentaa ja saada toimimaan oikein, niin kuin ennen vanhaan on toiminut, tämä vanha rele, joka on hajonnut. Jos meillä ei ole varmuuskopita missään, niin meillä on aika edelleen liemessä. Eli se nyt pitäisi muistaa, että myös sitten ottaa näistä releistä varmuuskopiot. Ja varmuuskopiot pitäisi hoitaa sillä tavalla tietenkin, että se ei ole kenenkään käyttäjän yksittäisellä kovalevyllä, vaan se on sellainen julkisempi paikka sitten, jos jotain sattuu, että miten saadaan palautetta se tilanne takaisin normaaliin. Ja sitten kautta sitten saadaan se mahdollisesti rikkoutunut rele korjattua. Sitten nämä on monta kertaa, niin myös tänä päivänä niin kuin hienoja laitteita, siellä on niin paljon ominaisuuksia, että osaako mä tosiaan oikein käyttää, ja eikä sitä kautta voi myös tulla tämmöisiä inhimillisiä virheitä, jos ei näitä sitten osaa oikealla tavalla tehdä vaikka asetuksia ja
tämmöisiä paljon näkee myös, että asetukset on ihan väärät ja välttämättä ei reilellä aukeakaan ollenkaan tai tulee vikalaukossa, koska asetukset on sitten liian tiukille ja niin poispäin. Että ihan perusasioita, että pitäisi muistaa vaan kouluttautua ja sitä kautta sitten niin kuin välttää niitä inhimillisiä virheitä. Sitten tähän ei niinkään paljon tänään puututa, koska tämä on aika kuitenkin hyvin tiedetään tilanne, mutta puhutaan varavoimajärjestelmässä, niin mä sanon sen ehkä yksittäisenä semmoisena asiana kyllä koko ajan, kun näitä sekä upseissa ja myös varavoimakoneissa, niin kyllä se yksi kriittinen komponentti on koko ajan akut ja akut. Eli niiden valvonta olisi tosi tärkeä ja monta kertaa kun tehdään akkutestejä, niin testataan ehkä kokonaisia akustoja, mutta pitäisi muistaa, että joka ikinen solu siinä akustossa on syytä myös katsoa läpi, koska yksi yksittäinen solukin akustossa sit saattaa pilata koko akuston toimintavarmuutta. Ja sitten tietenkin kun puhutaan varavoimakoneista, nämä on mekaanisia laitteita, että pitäisi yhtä lailla huoltaa niin kuin vaikka omaa autoa, jotta se sitten käynnistyy. Ja monta kertaa tehdään koekäyttöjä näillä, mutta ei ole koskaan tehty semmoista koetta, että täydellä kuormalla ja ollaanko harjoiteltu sitä tavallaan varatilannetta. Eli kun tämmöinen pitäisi lähteä käyntiin, niin sitten ei ole enää varaa harjoitella, vaan se pitää mennä vähän niin kuin selkärangasta, että kuinka me saadaan niin kuin varavoimet ja upsit ja kaikki pelaamaan oikein ihan automatiikkaa, että se toimii oikein myös, että myös käyttäjä, kun monta kertaa voi olla myös manuaalisia toimenpiteitä, jolla me saadaan sähköjakelu palautettua semmoisen siirrettävälle tasolle, jos on isompi sähköjakeluhäiriö. Ja nythän voi olla myös sitten niin, että varavoimakapasiteetti ei riitä koko niin kuin sairaala, että siinä pitää sitten myös tämmöisiä tehdä vähän niin kuin priorisointia ja joko manuaalista tai jollain automaattisella tämmöisellä kuormanhallinnalla saadaan tilanne hallintaan. No, mitä tämmöisellä riskillä voitaisiin niin kuin tehdä? Mitkä on ne lääkkeet tätä minimoida? Yksi on tietenkin, kun puhutaan tästä tavallaan elinkaaren vaiheesta, että aidosti tehdään kunnon niin kuin läpikäynti. Eli tuossa nyt vähän alkaa jo tulla meidän ABB-tuotteet, että meillä on tähän ihan hyvä lääke sille, että käydään tämä läpi, kierretään vähän, nähdään tarkasti, mitkä laitteet siellä on, missä elinkaaren vaiheessa ne on, ja me voidaan siitä tehdä ihan täydellinen raportti asiakkaalle, ja myös niin kuin tukee budjetointia ja investointia, että missä järjestyksessä kannattaa mitäkin tehdä. Näitäkin on tehty sairaalamaailmassa. Sikäli ihan hyvä tuote. Ja sitten koko ajan pitäisi yhteistoimin niin kuin toimittajien ja loppukäyttäjän välillä olla tämmöistä jatkuvaa kehittämistä. Ja koko ajan pitäisi pyrkiä siihen tätä vitoskohtaa tuossa vasemmalla, eli punaista kaistaa vältettäessä. Sehän on, ei kellekään hyvä, että tulee yllätyksiä, tämmöinen yllättävä sähköjakeluhäiriö. Silloin on niin kuin tilanne päällä, että kyllä se niin kuin lähtee tämmöistä perusasioista, suunnitellaan huolet kunnolla, mietitään perusparannukset yhdessä, käytetään näitä kattavia asiantuntijapalveluita, mitä ABBlläkin on tarjota, ja sitten tämmöinen järjestelmällinen kunnonvalvonta tänä päivänä, missä myös nyt tämä digitaalisuus on niin kuin auttaa hyvin paljon niin kuin oikealla ratkaisulla. Ja tuossa se näkyy, onko tämä sitten seuraavassa kuvassa, mikä tämmöinen digitaalisuus tänä päivänä voi tuoda apua, että tuo esimerkki, mitä meillä löytyy esimerkiksi pientä katkaisuissa, että punainen kaista, mistä mä äsken puhuin, eli tämmöinen reaktiivinen viankorjaus, niin se ei ole kyllä suotava ollenkaan, vaan tosiaan pitäisi tämmöisellä, tänä päivänä tehdään aika paljon ennakkohuolto-ohjelmia, mutta nyt digitaalisuudella mehän saadaan aikaan semmoinen ratkaisu, että itse järjestelmä voi kertoa ja katkaisija voidaan jopa ohjelmoida tänä päivänä, että se kertoo jopa joko käyttäjälle tai sitten tuolla huoltoyhtiölle ABBlle, että hei, nyt on korkea aika, että tuu käymään, että mä tarvitsen huoltoa tänä päivänä. Näitä löytyy sitten sekä pientä puolella ja sitten keskientä puolella ja sitten akustoa, tuossa on muutamia esimerkkejä näistä, niin löytyy tämmöisiä digitaalisia ratkaisuja. Eli saadaan enemmän vähän optimoitua, että tehdään aidosti huolto silloin, kun huolto on tarpeen, eikä sitten kun on liian myöhäistä. Sitten kun puhutaan huoloista, niin siellä on ihan perusasioita, että muuntajat, esimerkiksi öljynäytteet, puhtonapito,
katsotaan, että suojalaitteet toimii, käämikytkin tietenkin, jos on tämmöinen suurimuuntaja, katkaisijat kerran vuodessa vähentää, pyrkiä käyttämään niitä, ja sitten määräaikaishuollot 6 vuoden, 3 vuoden välein, riippuen siitä, onko se keskiäntä vai pientä katkaisijat. Sitten suojelleisi tosiaan koistukset, ja sitten muistaa myös aina välillä uusien tämmöiset kriittiset kortit. Meillä on suositus, että 10 vuoden välein tosiaan korttia kannattaa uusia. Ja sitten varavoimaupsit, siinä erityisesti akustosta katsoo, että ne on kunnossa. Sitten semmoinen jatkuva visuaaliset tarkistukset, lämpökuvaukset. Ja sitten tärkeä muistaa, että on hyvä kyllä käyttää ihan kunnon huoltofirmoja, laitevalmistaja, lähtökohtaisesti sertifioidut asiantuntijat, joka pystyy sen huollon antamaan myös oikein syvä analyysi siitä, että paljon mekin nähdään, että meidän esimerkiksi katkaisuja huoletaan kolmannen osapuolen toimesta. Erään tiettyjä mittauksia, luodaan dataa, mutta vähän puutteellista huomaa selvästi on se tavallaan analyysi, mitä tämä data kertoo ja mitä pitäisi tavallaan tehdä seuraavaksi. Että on vain numeroita, mutta ei ole mitään sen syvempää sitten mietitty asia, että mitä tämä nyt tarkoittaa tämä numero. Ja sitten kun puhutaan tästä inhimillisestä erehdyksestä, joka oli aika iso osa näitä riskejä, niin kyllä se niin kuin aika paljon lähtee koulutuksesta, mutta korostaisin erityisesti kyllä myös asenteita. Eli erityisesti turvallisuudesta täytyy sanoa, että valitettavan paljon näkee kyllä edelleen sitä, että olisi parantamisen varaa. Ihan suojavaatteiden käytöstä ja mietitään sitä kautta tätä. Ja sitten se, mikä myös hyvä käydä kurssia, se on muuta, mutta ei siellä kurssilla oikeastaan mitään muuta oppi, kun ehkä tänä päivänä pitää ehkä keskittyä siihen toimittajan kanssa käymällä kunnon kursseja. Ja niitä on erilaisia. Et nytkin meillä on pienimuotoinen koulutusta webinaarityyppisenä, mutta sitten myös, että puhutaan vaikka suojareleistä, niin olisi hyvä ihan käydä harjoittelemassa toimittajalla, missä voi löytyä simulaattoreita ja sun muuta. Et ei tarvitse sitä leikkiä sillä oikealla relellä käytön sähköjakelussa, koska siinä on se haaste tosiaan, että siellä on aika paljon uusia asioita. Ja tällä koulutuksella sitten saadaan näitä riskejä pienennettyä, ettei tehdä virheitä. Ja sitten monta kertaahan tänä päivänä löytyy myös hyviä ratkaisuja sille, että jos kuitenkin vaikka on käynyt koulutuksen releissä ja sitten kun tilanne tulee päälle, niin en kuitenkaan muista, mitä mä nyt teen, niin löytyy myös hyviä etätukiratkaisuja tänä päivänä. Meillä esimerkiksi ABBllä on ratkaisuja sille, että jos releiseen tulee joku asia, mihin tarvitsee apua, niin me voidaan myös toimistolta katsoa tietoturvallisesti, että mikä on tilanne nyt, että sitä kautta sitten ei tarvitse odottaa tunnin, ehkä päivän, että me tullaan paikan päälle. Ja sitten tietenkin myös asiakkaan puolella aina pitäisi olla tietynlainen varahenkilö, ettei ole kaikki se tieto yhden ihmisen varassa, jos jotain sattuu. Ja sitten semmoinen laitteiston aktiivinen käyttö, esimerkiksi katkaisijat, sitä kautta kun niitä käyttää vähän aktiivisemmin kanssa, niin pysyy sitten se tieto virkeänä, että kuinka näitä nyt käyttää. Tämä on sikäli aika haastavaa, koska sairaaloissakin voi olla kymmenittä eri toimittajien erilaisia katkaisijoita ja koistoja ja releitä, niin että miten se sitten pysyy tavallaan tuoreessa muistissa, että kuinka mä nyt sitten näitäkin käytin. Eli tämmöisellä jatkuvalla käytöllä sekin sitten vähän helpottuu. Ja sitten kun laitteisto vanhenee, niin kyllä niitä pitää pikkuhiljaa uusia. Se on vaan kylmä tosiasia, että ne ei ole ikuisia, että tuossa webinaarin alussa kerran muun muassa tästä MHK-estosta, tuosta näkyy vasemmalla puolella, että siellä sisällä kun avaa sen katkaisijan tai koistokennan oven, niin siellä on tämmöinen HPA-katkaisija, niin se on tänä päivänä tosi helppo uusia, että meillä on ABLA, B-llä löytyy suoria vaihtokittejä, ja samalla päästäisiin tästä vähän ongelmallista SF6-kaususta eroon. Voidaan uusia katkaisia, ihan tyhjiä katkaisijassa. Tuossa oikealla puolella on kanssa, että kuinka nätisti voidaan uusia suojelijat, kun se aika sitten tulee. Sitten kun mennään näihin vanhempiin avomuutamoihin, 70-80-luvun vähöljykatkaisia muuntamoihin, niin tuossa näkyy yhtä lailla vasemmalla puolella nykytilanne ja sitten tuossa oikealla, kuinka nätisti näitä voi uusia. Tuossa esimerkiksi, missä meillä on vähöljykatkaisia plus ensiöreleet, niin meillä löytyy ihan suora tämmöinen vaunuratkaisu, joka voidaan esivalmistaa tehtävällä ja hyvin näppärästi saadaan sitten se uusittu itse sairaalassa.
Näitäkin on toteutettu Suomessa sairaalakiinteistössä. Tuossa sitten erilaisia löytyy myös ihan suorille uusilta paketteja. Ja tuossa näkyy vähän vanhempia pientä katkaisuja, että oikealla puolella näkyy sitten myös, miten hienosti voidaan tänä päivänä uusia pientä katkaisuja. Niin kuin näkyy, niin aika paljon siellä on digitaalista asiaa tänä päivänä, mitä on uutta. Antaa myös sitten paljon hienoja mahdollisuuksia myös vaikka etävalvontaa ja ennakoivan kunnossapitoa ja niin poispäin. Sitten kun puhutaan valokaaririskistä, mikä on se, tietenkin se painajainen, niin kyllähän se ydinasia on tietenkin, ensin tietenkin pitää lähteä turvallisuusasenteesta, mutta se ei riitä, vaan meidän pitää myös järjestelmiin tehdä sitten aktiivisia asioita. Että kyllä niin kuin korostaisin koko ajan valokaarisuojien käyttöottoa, että aika hyvin niitä näkyy sairaalassa tänä päivänä jo, mutta toki näkyy myös paljon kohteita, että mistä tämä puuttuu. Ja tämmöisiä valokaarisuojiahan voi rakentaa eri tasoisia, että kyllä se niin kuin ihan ensimmäisen tason järjestelmäkin on aika hyvä, että saataisiin valokaari tapettua pois noin. Saataan niin kuin, valokaarisuoja sinänsähän on aika nopea silloin, että se pystyy valokaarin sammuttaa ihan valon niin kuin, tavallaan, se valokaarisuoja tavallaan toimii valon niin kuin, signaalilla. Eli kun se välähdys tulee, niin se valokaarisuojahan lähettää käskyn silloin katkaisijalle noin 2-3 millisekunnissa. Mutta sitten on tietenkin riski, että edelleen, että katkaisijat saattaa olla aika hitaita. Niin meillä on semmoisiakin järjestelmiä tänä päivänä, että voidaan tämä hyvin nopea maadotus, jolloin valokaari saadaan pois noin 4 millisekunnissa, mikä näkyy tuossa oikealla puolella. Tämmöinen ratkaisu löytyy UFEssa. Mutta kyllä ihan perusasioista tänä päivänä kuitenkin on paljon paikkoja, missä ei ole valokaarisuoja ollenkaan, niin lähtisi nyt ainakin liikkeelle tämmöisestä perussuojista. Koska sitä pitäisi välttää tosiaan, ettei mene siihen asti yli 100 millisekuntia, eli yli 0,1 sekuntia, niin siellä on aika täystuho jo sitten kojastossa. Eli muovi ja teräs palaa käytännössä sulaa. Ja sitten jos vedetään yhteen tosiaan, niin sähköjakelussa on tosiaan aika paljon piileviä riskejä erityisesti muuntajissa, katkaisijoissa, suojareleissa ja apusähköjärjestelmissä. Ja se, mitä tietenkin sit pahimmillaan voi tapahtua, niin se voi jopa johtaa valokaarionnettomuuteen tai ainakin hallitsemattomaan sähköjakelukeskeytykseen. Joko tämmöinen rajallinen keskeytys tai pahimmillaan, jos joku katkaisee tai rele ei toimi, niin se voi olla hyvinkin laaja sitten sähköjakelukeskeytys edessä. Tämmöisiä riskejä voi pienentää tämmöisellä järjestelmällisellä kunnonvalvonnalla. Tänä päivänä siellä löytyy hyviä digitaalisia ratkaisuja, kattavilla asiantuntijapalveluilla, että käydään vaikka läpi tämä elinkaarivaiheen riskit. Sitten tietenkin ihan perusasia, että huoletaan, perusparannetaan ja uusitaan, kun se tilanne on vastassa. Ja sitten löytyy myös tämmöisiä poikkeustilanteiden valmiuspalveluita, että vaikka varallaoloa meillä. Niin poispäin. Sitten se asenneasia, että kannattaa satsata tosiaan myös henkilöstön koulutukseen, varsinkin tulee uusia laitteita, että niitä kanssa osataan oikein käyttää. Kiitos.